Very good evening, dearest friends. Oikein hyvää iltaa, rakkaat ystävät, and warmly welcome into our Meditation Ask Project. Ja sydämellisesti tervetuloa tämän iltaiseen mietiskelyn ja Ask-projektiimme. Well, we have been already talking about the virus, the coronavirus, but we still concentrate today upon that danger, which is real danger at the moment, that it becomes pandemic, and then it is a real horrible challenge health-wise. Toivomme, että tämä koronavirus pysyy aisoissa, ettei se etene pandemiaksi, joka vaara tällä hetkellä on erittäin suuri, ja sen tähden me keskittäydymme tähän samaan asia-aiheeseen, eli tämän koronaviruksen kohtaan puolesta kutsumisella apua. Also, we have very busy day because this is already sacred full moon time. Tomorrow morning here in Europe at 6 a.m. we start the full moon broadcast, and the full moon itself is something like 7:33 and something a.m. GMT. Eli huomenna aamuna on meillä täysikuu, ja se on joskus 9:33 ja jotakin Suomen aikaa. And today we have now this broadcast, and then we have at 7 p.m. GMT full moon, sacred pentagram full moon approach, and then 8 p.m. GMT we have pre-full moon webinar. Eli nyt on 3 lähetystä tänä iltana, tämä kansojen sielut nettilähetys sitten kello 9 Suomen aikaa, Pyhän pentagrammin täydenkuun lähestyminen, ja sitten webinaari kello 22 Suomen aikaa, joka on täyttä kuuta valmistava webinaari. So that's why we are not going to have a too long meditation. Ja juuri sen tähden meillä ei ole hyvin pitkä tämä lähetys. Last time it was over 1 hour, but now let's say I think about 45 minutes. Mutta tämä tällä kertaa ehkä siinä 40-45 minuuttia. So let us a few words by DK. We start from that. This is coming from the book Dyna 2 ja oppiluus uudella ajalla kirjasta toisesta teoksesta, and page 748. Those disciples who work today in the world and do so consciously in order to aid the Christ and his mission. Ne oppilaat, jotka tällä hetkellä työskentelevät maailmassa ja tekevät näin tietoisesti tarkoituksenaan auttaa Kristusta ja hänen tehtävänsä. Come within the protecting aura with which the head of the hierarchy at all times around certain work. Tulevat suojaavaan auraan, jolla hierarkian pää aina ympäröi tietyn työn. Undertaken by the hierarchy in connection with our planet, jota hierarkia tekee liittyen planeettaamme. This work of preparation for his coming is curiously fraught with danger. Tämä hänen tulemiseensa liittyvä valmistava työ on kuitenkin täynnä vaaroja, because of the immense and constant antagonism it arouses and is arising increasingly in the opposing forces of evil. Johtuen suunnattomasta ja jatkuvasta vihamielisyydestä, jota se herättää lisääntyvästi pahan vastustavissa voimissa. And we have to think this horrible diseases, that they are not only when we think about how the evil forces are acting, it's not only something what happens in certain
by certain people or groups, it is also these diseases which are sent forth from the lower forces. Ei ainoastaan nämä tapahtumat, jotka liittyvät vastustaviin voimiin, ole niitä, jotka tapahtuisivat ihmisten ja joidenkin ryhmien taholta, vaan myöskin tällaiset sairaudet voivat olla lähtöisin tuolta alemmista maailmoista. The main attack of these forces is upon disciples, and particularly those in a position and at the point in evolution where they can act with potency and greatly help in the task of reaching others. Näiden voimien pääasiallisin hyökkäys kohdistuu oppilaisiin ja erityisesti heihin, jotka ovat siinä asemassa ja kehityksen vaiheessa, jolloin he toimivat voimalla ja suuresti auttavat tehtävässä tavoittaa muita. This you can do, and along with all disciples are therefore marked for protection, as it is esoterically called. Ja tämä te voitte tehdä, ja kaikkien oppilaiden tapaan olette siksi merkityt suojatuksi, kuten sitä esoterisesti kutsutaan. This does not mean that you will be free from attack. Tämä ei tarkoita sitä, että olette vapaita hyökkäyksistä. And because you are a disciple, ja koska olette oppilaita. Attack on all these bodies simultaneously, but it means that such attack will arouse in you no fear. Hyökkäykset kaikkia kolmea kehoa kohtaan samanaikaisesti, mutta se tarkoittaa, että sellainen hyökkäys ei aiheuta teissä mitään pelkoa. Remember always, brother of mine, that it is fear that permits the entry of wrong potencies. Muista aina, veljeni, että pelko on se, joka sallii väärien voimien tulon. And if we think about the fear which is going now around the world, and certainly in China, it is also this which creates the vacuum of these certain energies to come forth. Ja kun ajattelemme, että kuinka paljon nyt on pelkoa ympäri maailmaa ja myöskin tällä hetkellä Kiinassa, se saattaa tällaisen erillisen imun aikaiseksi, joka sitten tuo ja ikään kuin kutsuu näitä alempia voimia. So that is why we are now going to work together, trying to bring forth the calmness and intelligence and reason into situation. Ja siksi me pyrimme nyt kutsumaan rauhallisuutta tai tyyneyttä ja järkeä tähän tilanteeseen. So let us start our meditation ja aloitamme tuon mietiskelytyön. Shift your polarization to mental plane where your soul works. Nyt kohota polarisaatiosi mentaaliselle tasolle, missä sielusi toimii. And in your own words, offer yourself to the soul to be recharged. Ja nyt tarjoa itsesi omin sanoin sielullisi, jotta tulet uudelleen energisoiduksi. And let us sound sacred word Om audibly. Ja nyt lausumme pyhän sanan Om ääneen, breathing it forth from the head to the heart.
hengittäen sen ulos pääkeskuksesta kohti sydäntä. And sounding the Om with its energy to clarify the aura and the atmosphere. Ja lausumalla Om se saa puhdistavia energioita atmosfääriin. We hold the mind steadily in the light. Pidämme mielemme vakaasti valossa. And focus yourself as high in the head as possible. Keskittäydy niin korkealle pääkeskukseesi kuin mahdollista. Focus now on your group of triangles. Keskittäydy nyt kolmioryhmiisi. And to this group which is present today. Ja tänä päivänä paikalla olevaan ryhmään. Orient yourself to the spiritual triad. Suuntaudu kohti henkistä triadiasi through an act of the will and the imaginative use of the antakarana. Tahdon päätöksellesi käyttäen kuvitteellisesti antakaranaa. Holding the mind in the light and the presence of the Christ. Ylläpidä mielesi valossa ja Kristuksen läsnäolossa. And let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Let us now refocus ourselves upon the task of the Christ. Virittäytykäämme uudelleen Kristuksen tehtävään.
Today the moment of adequate tension in the life of humanity has been reached. Tänä päivänä on saavutettu riittävä jännite ihmiskunnassa. The angel of the presence and the dweller on the threshold are at grips. Läsnäolon enkeli ja kynnyksen vartio ottelevat. Humanity stands apparently at the very moment of many challenges. Nyt ihmiskunta seisoo ilmeisen tiukasti monien haasteiden edessä. But the cry is going forth for aid, for relief, for revelation, for light, and for strength, to shake off that which is evil. Mutta huuto kaikuu apua pyytäen kohti vapautusta, ilmestystä, valoa ja voimaa heittää pois mikä on pahaa. The mass intent of the world aspirants are directed towards. Maailman aspiranttien joukko pyrkimys on suunnattu kohti the world of truer values, todempien arvojen maailmaan, better human relations, kohti parempia ihmissuhteita, more enlightened living, valaistuneempaa elämää kohti, a better understanding between all men and peoples, kohti parempaa kaikkien ihmisten välistä ymmärrystä. With mass intent, they stand and their ranks are steadily increasing. Massiivisin pyrkimyksin he seisovat ja heidän joukkonsa kasvaa jatkuvasti. With an increased focus of the will to good, lisääntyvin fokuksin kohti hyvää. With a clearer apprehension of future possibility, selvemmin käsityskyvyn tulevasta mahdollisuuksista. With a fixed determination that the world move forward in conformity, lujalla päättäväisyydellä, että maailma etenee kohti yhteyttä. With the divine pattern, jumalallisen kaavan mukaisesti. And with an urgent cry for help, humanity stands expectant of relief. Ja lakkaamattoman avunhuudon ihmiskunta odottaa vapautusta. The means for this relief are mysterious. Nuo polut, millä vapautus tapahtuu, on mysteerien alla. So we will now start our work. Aloitamme nyt työmme. And we will give our aid to all health organizations and United Nations Health Organization, World Health Organization, ja myöskin Yhdistyneiden kansakuntien organisaatiolle, terveysorganisaatiolle. So let us all focus upon all organization upon the world. Keskittykäämme nyt kaikkiin terveysjärjestöihin ympäri maailman. And also we focus upon Master DK because he is the one who is behind the Red Cross. Keskittäydymme myös mestari DK:n, joka on punaisen ristin takana.
we call now resources for all health organizations. Kutsumme rahavarantoja kaikille näille terveysjärjestöille. And here we have this map from China. Ja tässä me näemme nyt Kiinasta tuon kuvan. This is the image what we had last week. Tämä on se, joka meillä oli viime viikolla. And now this is how it is looking at the moment. Ja nyt tuo on se, miltä se näyttää tällä hetkellä. It is a virus which is spreading itself very, very fast. Tämä on virus, joka kaiken kaikkiaan leviää hyvin nopeasti. At the moment it is said that all of those cases that has been reported at the moment is in China itself over 35,000. Sanotaan, että tartuntatapauksia on tällä hetkellä yli 35 000. There are now rumors which are going around that China is not letting the truth come out. Sanotaan myös, tai on huhuja, jossa sanotaan, että Kiina ei anna näitä todellisia lukuja. So of course, when we think about the virus which is bringing death, it is a difficult subject how to control it. Tuo koronavirus on aiheuttanut tähän mennessä ainakin yli 720 ihmisen kuoleman. Ja ainoastaan 86 on peräti jo tuoretta. It has been said that the death toll in the coronavirus outbreak has risen over to 7,020 and 86 are just new cases. This virus is dangerous because it is spreading so quickly. Tuo virus on sen tähden niin vaarallinen, koska se on erittäin ärhäkkä. It grows quickly, se kasvaa nopeasti. And of course these after diseases are also dangerous. Ja nämä jälkitaudit ovat myös vaarallisia. Here we see how the virus is spreading itself. Ja tässä näemme, kuinka virus levittää itseään. It is said that there are new cases only just in a few days in China over 4,000. Ja näitä uusia tartuntatapauksia pelkästään Kiinassa on yli 4,000. So it is just spreading itself via coughing and sneezing. That's why the hygienic in the hands and actually all surfaces is important. Ja tuo leviää yskän ja tiskuttelun kautta ja sen tähden kaikkien pintojenkin on tärkeää niitä puhdistella.
Here we have the Wuhan, the city, which is said that it is looking like ghost town at the moment. Sanotaan, että tuo Wuhan, mistä tämä virus on lähtenyt, niin se näyttää tämmöisellä aavekaupungilla. People are not daring to move, only few. And also this is what was started. People were starting to send videos because dead people started to be just here and there, and videos where people are just collapsing. Nämä kuvat lähtivät liikkeelle, jossa ihmisiä oli kuolleena tuolla kadulla ja kupsahtelivat pyörtyneenä maahan ja kuolleena maahan. So everybody are having the masks. Kaikilla on maskeja, and it has been said that all mask has been finished already long time ago from everywhere. Ja kaikilla on siis näitä maskeja, sanotaan, että ne ovat loppuneet kaikkialta. And there you see this little machine in the hand of those officers who are measuring the fever. Ja tällä lailla näiltä kaikilta ihmisiltä sieltä täällä nyt testataan kuumetta. All kinds of places where you go into the official buildings and in the railway stations and the airports or anywhere where people are moving to the places where are a lot of people. And also in the trains and airplanes, these groups of workers are cleaning, disinfecting handles and wherever people are touching. Ja kaikkialla junissa ja lentokoneissa desinfioidaan näitä nojia ja muitakin, mihinkä ihmiset voivat kosketella. And here you see some images in China itself. This is not in Wuhan, but everywhere. Ja tässä näemme Kiinan katukuvaa. And of course, when we think about officers who has to work, they are in the immediate danger. Tietysti kaikki virkailijat ovat välittömässä vaarassa. Whatever places there are, people are covered by this. These are the healthcare people and all of these people who are cooks and people who are behind the restaurant and food making. They are also in very difficult situation. They have to really take care of themselves also intelligently. How they are keeping high records of healthcare and disinfecting and having good fresh substance ingredients ja tuoreista asioista, joissa tehdä ruokaa. Also the officers in the airlines and all of those who are behind the transportations. Kaikki, jotka ovat liikenteen välineenä. And then we just can understand about the people who are working in the hospitals, doctors and nurses and other workers, how dangerous places they have to work. Ja tietysti kaikki terveydenhuoltohenkilökunta, kuinka
hirvittävän vaarallisissa olosuhteissa he joutuvat työskentelemään. And the hospitals are completely full. In Wuhan area, all the hospitals are so full that they cannot take people anymore in. Ja tuolla Wuhanin alueella on niin hirvittävä tilanne, että ei näitä sairaalatiloja ole enää kellekään. So this is a situation at the moment, and as it is said that there are talks about that is there needed to be declared the pandemic danger around the world, ja koko tämä tilanne on tällä hetkellä sitä, että kuulutetaanko koko maailman laajuinen hätätila. So that's why we all now have to stand up. All disciples have to stand up and try to help from within. Ja nyt pyrimme auttamaan sisäisesti. We will go now into silence. Me aloitamme hiljaisuuden. And in your own words, call help. We use also in that calling help our triangles. Kutsumme meidän omaa kolmiotamme ja työskentelemme kolmioiden kautta. And remember that through our triangles we can reach also the Buddhas of activity, who can give aid in the cases of emergency in humanity or upon planet. So this is a kind of emergency, so let us work in that sense. Ja nyt kutsukaamme myös aktiivisuuden Buddhilta apua, koska he voivat työskennellä kolmioidemme kautta tuoden apua hätätilanteessa. And 5 minutes silence ja 5 minuutin hiljaisuus.
See the group as an unobstructed channel for the inflow of light. Näe koko ryhmä esteettömänä kanavana hierarkian valolle, of love, rakkaudelle, and of help and solution from the hierarchy, valon ja ratkaisun vuodatukselle hierarkiasta. Let us visualize the Christ in the heart of Wuhan. Näkäämme Kristus nyt tuossa, mistä tuo kaikki on lähtöisyys Wuhanin kaupungissa. And bringing from within now solutions and help to this very bad situation, niin että hän tuo ratkaisua ja valoa tähän erittäin vaaralliseen tilanteeseen. Let us see the sun rising in the horizon. Ja näkäämme aurinko, joka nousee horisontista. Above the group, ryhmän yläpuolelle. And its rays pouring down, and group becomes as a lens for these rays. Ja ryhmä tulee ikään kuin linsiksi tälle valolle. And through the group pours all this light from the sun. Ja ryhmän kautta virtaa tuo kaikkinainen valo auringosta. And let us say together, ja sanokaamme yhdessä. The sons of men are one, and I am one with them. I seek to love, not hate. I seek to serve and not exact use service. I seek to heal, not hurt. Let pain bring due reward of light and love. Let the soul control the outer form and life and all events, and bring to light the love that underlies the happenings of the time. Let vision come and insight. Let the future stand revealed. Let inner union demonstrate and outer cleavages be gone. Let love prevail. Let all men love. And let us see a true quiet union around the world, ja näkäämme tuo hiljainen yhteenliittymä ympäri planeetan. Let all these challenges bring humanity stronger together, tuokoon kaikki nämä haasteet ihmiskunnan yhä vain lähemmäksi toisiaan. Let us
See the right human relations everywhere. Näkäämme oikeat ihmissuhteet kaikkialla. And let us all work in our own corners, our own places, bringing light and strength now and help wherever this disease may be appearing. Työskennelkäämme jokainen nyt omalla tahollamme niin, että missä tahansa tuo tauti meinaa puhjeta ja me täällä Suomessa suojatkaamme omaa maatamme. So now, dearest friends, we will end our meditation. Nyt rakkaat ystävät, me lopetamme mietiskelymme. And we welcome to the next broadcast starting at 9. Ja toivotamme teidät tervetulleeksi seuraavan lähetyksen, joka alkaa kello 9. And then also at 8 p.m. GMT, the webinar which starts then, the webinar, pre-full moon webinar. Ja kello 10 taas tuo täyttä kuuta valmistava webinaari. And warmly welcome to those. And tomorrow at 6 a.m. GMT we start the full moon broadcast. Ja huomenna kello 8 aloitamme täyden kuun lähetyksen. My